saatiin 3 kärpästä yhdellä iskulla kalassa. No, nää on ihan pikkusinttejä, mutta silti mun kaverin kanssa. Nyt me päästetään tällä videolla ne vappaaksi. Niin, pääset sä siitä. Ota tosta kiinni, kun siinä on piikit tuolla ylhäällä. Ui perkele. Päästä vaan sinä sen vappaaksi. Ota tosta hännästä. Hännästä tästä. Perkele kun... Nyt siinä. Tää on oikeesti painava. Haluat sä tänne vai? Kato, siinä on paljon siinä alla, mutta ne on yli ne 2. Juu, kato täällä. Heippa. No niin. Katsotaan, jos saadaan vielä videolle yhdet. Joo, vielä tulee ehkä videolle yhdet. Noin. Sitten laitetaan tuohon. Tämmöstä on nää nykyajan kalastukset meillä. Tässä lammessa on ihan jotain pikkusinttejä varmaan. On täällä isoja. Niin, on täällä isojakin. Kyllä me ollaan saatu. Tossa olisi pinnassa 1. Mä voisin yrittää ottaa. Anna niin ammattilaiset näyttää. Tuliko? Ei tällä kertaa. Anna. Kokkele nyt. Kokkele sinä kuvat. Nyt on omistaja. Omistaja siellä. Minnekaan ne jo hävisi. Sitten kun vielä tippuu puhelin tuonne. Niin. Sitten me lähdetään hakemaan sitä. Laitat se ihan pohjaan, niin ne tulee siihen ihan eteen. Niin sitten vähän tohon johonkin, tohon, niin ne tulee niinku ihmettelemään sitä. No niin, pidä siinä jossain. Peruskalat tulee vaan ihmettelemään Laita ihan pohjaan. No niin. meidän kuolemaa. Kaikki lähti tonne alas. Tuossa on yksi pieni rohkena tulos. Ja painaa aika paljon. Yritetään vielä kerran. Pidä jossain siinä pohjassa, ne ei muuten säikkyä lähtee. Nyt tulee aika rohkeasti yksi. Pidä silleen paikoilla, niin tulee. Metti kun äijä sä oot illissä. Niin. Älä ehkä tähän näin syvälle. Missä hemmessä meni? Minne se meni? Pyydä vähän tonne taaksepäin. Nyt se olisi kyllä siinä niin hyvin. No tää video alkaa olla tässä. Ei edes mene sortseihin YouTube-kanavalla. Eikö? Mitäs meidän video? Moi moi!